miten esittelette hiekkalinnan? Täällä on siellä tuomarit kiertämään. Ja saatte tuomareille kertoa ja sitten muille, että kuka se hiekkalinna on tehnyt ja millainen tämä teidän prosessi oli. Ja vaikka saa nyt mitä ikinä kerrotaan. Joo, se aloitetaan täältä ensimmäiset laiturin vieressä. Mikko ja Kimi tulee hiekkalinnan esitellä, tulkaa tänne! Ilma! Kyllä niin 360 Eli täällä on ensimmäinen hiekkalinna ja tää oli niin toisenlaiset brändit. Kiia, Mikko ja Kimi. Tässä on tää meidän linna. Tästä tuli tämmönen. Toivottavasti täällä päästään Kärkkisyöllä. Me ollaan käytetty tätä nykyajan arkkitehtuuria tässä ja tämmönen aika moderni linna. Mennään katsomaan. Mennään he katsomaan.